Tervetuloa Yötaivaan ystävät podcast-sarjan pariin. Sarja Tähtitaivaasta, Kirjokannesta ja pimeistä alueista Kaavin, Tuusniemen ja Juuan kunnissa, joissa voit vielä nähdä kirjokannen lähes samanlaisena kuin esi-isämme sen näkivät ja kokivat. Metsän kuningas, Tapio, metsän pitäjä, Mesikämmen, Kouvo, Karvajalka, Kontio, Karvahousu, Pikisilmä, Pitkävilla. Nuo ovat tämän jakson pääotuksen kutsumanimiä, tai pieni osa niistä. Suomen kansalliseläimen nimeä ei turhaan saanut lausua, mutta karhuhan se on. Etsimme karhua niin tähtitaivaalta kuin saarien vanhoista hongista. Tervetuloa mukaan Yötaivaan ystävät. Ihan pimeätä podcastia. Tämmöisen esineen löysi maanviljelijä Mikko joskus 1920-luvulla. 20-senttinen, 5 senttiä paksu, kivinen patukka, jolla karhun pää, pikkusen silmien alkua ja karhumaiset töpökorvat. Vartta varten aloitettu reijänteko, mutta mikä on keskeyttänyt askareen ja kuinka se tekijä käytti aikansa tuohon kapistukseen? Tuliko lehmihaassa älämölöä? Ehkä oikea karhu hätisteli lehmiä ja veistäjä joutui rientämään hätiin. Vai kadottiko tekijä muuten vaan hienosti alkaneen työnsä? Karhu on ollut myyttinen otus metsästäjäkansoille. Myytti taivaasta alas lasketusta karhusta, rituaalinen karhunlihan syönti, karhun palauttaminen, karhutotemismi, eli karhun lukeminen jollain tavoin ihmisen sukulaiseksi, sekä kertomukset ja käsitykset siitä, että naisilla on erityinen suhde karhuun. Karhunpään mäkiä, saaria ja niemiä tavataan eri puolilta Suomea, runsaimmin Hämeen, Keski-Suomen ja Savon rajoilla, kuten esimerkiksi Juuan Karhusaari Pielisellä. Eräkauden yhteisöissä karhu kaadettiin talvipesältä. Makuupaikkaa etsivää karhua jäljitettiin syksyllä ensimmäisten lumien aikoihin, ja pesä, eli karhunkierros, merkittiin puihin veistetyillä pilkoilla. Talviuntaan nukkuvaa karhua ei saanut surmata pesään, vaan se oli herätettävä. Nukkuessa karhun sielu saattoi olla matkalla ruumiin ulkopuolella. Silloin riitit epäonnistuisivat ja karhun sielu muuttuisi pahaksi tai rauhattomaksi hengeksi, joka etsisi uudelleen syntymistä. Kainuusta on tietoja, että kaatajien mukana on ollut nuori tyttö, joka todennäköisesti symbolisoi karhun morsianta, tai tytön tehtävänä oli houkutella karhun sielu palaamaan pesässä nukkuvaan karhuun. Karhuriitit jakautuivat 3 osaan. Karhun kaatoon, karhun juhlaan eli peijaisiin ja karhun palautukseen. Kaikkiin näihin liittyy runsaasti loitsuja ja lauluja. Valmistautumiseen on tullut myös tietäjäperinnettä. Metsästysloitsuilla on esimerkiksi aseiden teräs rituaalisesti karkaistu niin, että se pystyi karhuun. Tai mukaan otettiin raudan väkeä, eli voimaa, esimerkiksi vanha sodassa käytetty miekka. Minä mies, metsänkävijä, synkän korven sylkyttäjä. 3 kynnystä oli mehtään. 1 oli puinen, toinen luinen. 3. oli metinen kynnys, josta oli kynnys kylään männä.
paha merta kahtomaan, vaan nyt minä en vaimoja valite. Huntupäitä huiskuttele. 10 lustuis on mies lujempi. Teräksestä aivan tehty. Minun vereni lujin olkaan, kaikista metänä elävistä. Uskallukseni kaikkiin kovin. Saamelaisiin karhuriitteihin ja perinteeseen kuuluu kertomuksia nuoresta naisesta, joka joutui karhun morsiameksi, eli sen kanssa ja synnytti sille pojan. Naisilla oli 3 veljiä, jotka kohtelivat sisartaan niin kaltoin, että tämä pakeni erämaahan ja Lopen väsyneenä osui karhun pesälle. Karhu otti tytön vaimokseen ja tämä synnytti karhulle pojan. Kun poika oli kasvanut isoksi ja lähtenyt pois, karhu ilmoitti vaimolleen, että sen elinaika on kulunut loppuun ja että syksyllä se antaisi vaimonsa veljien kiertää pesän ja surmata itsensä. Näin tapahtuikin, vaikka vaimo yritti kaikin keinoin estää karhua. Ennen kuin veljekset tulivat pesälle, karhu pyysi vaimoaan kiinnittämään otsaansa palan messinkiä, jotta se erottuisi muista karhuista, eikä poika erehdyksessä tappaisi isäänsä. Karhu myös määräsi, kuinka sitä oli kuolleena kohdeltava, ja kysyi loppujen lopuksi vaimoltaan, olivatko kaikki veljet olleet hänelle yhtä pahoja. Tyttö vastasi, että nuorin oli ollut säälivämpi kuin muut. Kun veljekset tulivat pesälle, karhu puri 2 vanhempaa veljiä, mutta antoi nuorimman ampua itsensä. Tarinan opetus tai viesti on, että metsästäjät eivät olleet vastuussa karhun kuolemasta. Se oli vahinko tai karhun itsensä aiheuttama. Näin vältettiin karhun ja sen suvun kosto. Kaadetun karhun kunniaksi järjestettiin juhlat, peijaiset. Karhun kallo oli tarjoilussa kunniapaikalla. Kun lihat oli syöty, alkoi karhun paluu taivaalliseen oloonsa. Karhun kallo ja luut kuljetettiin saattuessa pääkallopaikalle. Usein saari, niemi tai jokin paikka vesistön liepeille, missä karhun kallo ripustettiin ison ja huomattavan petäjän tai hongan oksaan. Saattue muistutti ihmisen hautaussaattoa tai myös hääkulkuetta. Lähde nyt kulta kulkemaan, raha-armas astumaan, kultaista kujaa myöten, hopeaista tietä myöten. Ei tästä etäälle viedä. Viedään Mäntyyn mäelle, petäjää pellon päähän. Siihen tuuli turvan tuo, aaltoahvenen ajaa. Sivullasi on siikasalmi, luonasi on lohiapaja. Luut kaivettiin puun juurelle. Kallon riitissä oli tärkeää vakuuttaa, että metsästäjät olivat kohdelleet karhua kunnioittavasti. Karhun kallo oli palautettu honkaan, johon se karhun syntymyytin mukaan oli laskettu alas taivaalta. Minne saatit saaliisi? Ennätit hyvän eräsi. Oletko jäälle jättänyt, vaiko tielle tellännyt, uhkuun upottanut? En ole jäälle jättänyt, uhkuun upottanut, enkä tielle tellännyt. Pani puuhun puhtaaseen, petäjään pienimpään, honkaan havusataan. Pani kuuta katsomaan, otavaa oppimaan, päivää täystämään. Suomessa on ollut melko yleinen käsitys,
että karhu ei hyökännyt naisen kimppuun, kunhan vain tunsi tämän naiseksi. Sen vuoksi naisten tuli karhun kohdatessaan pyllistää tai kohottaa hameensa. Silloin karhu kääntyi pois. Kotona odottavan väen ja metsästäjien vuoropuheluna etenevät peijauslaulut alkavat tulolauluilla, joissa muun muassa tiedustellaan metsästysonnea, pitotuvan kuntoa ja kestityksen laatua, kuvataan karhun saapumista tupaan ja varoitetaan naisväkeä. Peijaisaterialla ja kalloa puhdistettaessa lauletaan peijaisvirsiä, joissa aste asteelta kuvataan surmatun karhun käsittelyä, kehutaan metsästäjiä, kiitetään metsän väkeä ja Jumalaa saaliista. Karhut olivatkin ennen pelottavan yleisiä ja aiheuttivat suurta vahinkoa karjassa. Niinpä sen kaataminen olikin erikoisen juhlimisen arvoinen. Olihan metsän kuningas myös mahtava vastustaja, kuolleenakin kammottava juhlallinen. Kun karhu oli kaadettu, pidettiin sen kunniaksi talossa pidot, joihin naapurusto kerääntyi. Syötiin karhun lihaa ja juotiin viinaa. Karhun tappaja tuli kynnyksen yli kohdistaen laulun alun vaimoväelle. Sitten hän asettui pirtin peräpenkille, josta lauloi vieraille kutsuen pitoihin. Joko on piiat pirtin pesseet, vaimot lattian lakasseet. Joko haettuna havut, lattialle laitettuna. Eipä tee paljon pahoa. Tääs on tuoppi, tääs on tuoppi. Täyveen on antana Jumala. Tulkaa tutut kaikki tänne, vierahiksi pitoihimme. Pitoihimme parahiksi. Tässä on mulla merkki, kuka on karhun kaatanunna. Panen pullon pöydälleni vierahille virvukkeeksi. Ruokapalan paineheksi. Kosto on tullut tuolle karjojemme kaatajalle. Villanen on turkki sillä, lämpöinen peite mulla. Maistakaamme maljasta, ruskeja on ruoka meillä, meskämmentä maistellessa. Muistakaamme muinaisia, mennehiä muistelkaamme. Ottakaamme otsolluita, viekäämme tuulen tuuvittain. Suku tulee, toinen menee. Karhua ei kae kaikki. Viedään tupaa tänne. Ottakaamme oiva ryyppy, muinaisajan muistoksi. Ison karhun tähdistö, Ursa Major, on pohjoisen pallonpuoliskon suurimpia tähdistöjä. Se näkyy vuoden ympäri. Iso karhu peittää laajan alueen taivaasta ja siihen kuuluvat myös Otavan tutut kirkkaat tähdet. Lähekkäin sijaitsevat kirkkaat tähdet ovat saaneet muinaiset ihmiset ja kansat hahmottelemaan niistä omia tarinoita. Ja edelleen jokainen voi nauttia tähtitaivaasta omilla tulkinnoillaan. Pohjoisten kansojen keskuudessa Otavan tähdillä on ollut monia hahmoja. Suomalainen sana Otava on merkinnyt verkkopatoa. Viikingit sijoittivat tähtiin Karlen vaunut, Karlavagnen. Intiaaneilta on peräisin Isokauha. Pielisen järvellä Paalasmaan saari ja sen kupeessa Karhusaari ovat mitä parhaimpia luontokohteita ja tähtien katselupaikkoja.
Huikeat maisemat kaikkiin ilmansuuntiin Suomen korkeimman saaren, Paalasmaan näkötornista. Upea tähtitaivas kertoo varmasti tarinan jos toisenkin, ja iso karhu herää eloon aivan uudella tavalla. Kerrotaan, että karhut päästävät joskus viheltävää ääntä. Luontovalokuvaajien, metsästäjien ja eläintarhojen työntekijöiden mukaan on ilmeisen vähän todisteita siitä, että karhut voisivat viheltää. Yhtä mieltä ollaan kuitenkin siitä, että karhut puhaltavat ääntä, joka voi muistuttaa pehmeää pillinsointia. Ihminen on aina surmannut karhuja. Taivaallista alkuperää olevasta toteemieläimestä on tullut suojeltava luonnon eläin, elämysten kohde. Pyyntikulttuurien valkokangas oli tähtitaivas. Nyt luontofilmit, eräkirjat ja luontokuvat. Synnytetään uusperinnettä ja uusia mielikuvia mediaympäristöön. Mutta ihmisen ja karhun kohtalon yhteys on katkennut. Kiitos kuulijoille. Tämä oli Yötaivaan ystävät ja kertomuksia karhusta ja ihmisestä. Pimeässä näkee paremmin. Seuraavassa jaksossa, mikä ihme se ryöskä oikein on? Ihminen vai itse piru?